Kuudes lähtö on 3.65 kohde Duon avaus ryhmä lämminverisille 2000 metriä pois numerot 2 It's Only Love ja 8 Jamie Point. Lop 16.65 spelet se tredje avdeling dagens duo första. Strucken numero 8. Lähtöauto liikkeelle starttiin matkaan runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3. Victoria Deloro hakee kärkipaikkaa, mutta sen ulkopuolelta 4. Victory Fling hakee johtopaikana. Toista rataa ensimmäisenä 5. Valiva Ben, rinnallaan 6. Taffi Naff. Ensimmäistä kaaretta mennään ja 4. Victory Fling johtaa. Siitä on 5 metriä numeron 3. Victoria Deloro. Sen rinnalle kääntää sisältä 1. Enjoy Emilia. Näin 9. Super Sunday 3. sisälle ja toisesta ulkoa saa 5. Valiva Ben. Paikana 4. sisärataa 10. Mulla on Cherry, tuntumassa on toista rataa 11. Pine Hill Star. Takasuoraan mennään ja avaus puolikas. Mennään kakkossuosikki numero 4 Victory Fling tahtiin aikaan 12.5. Suosikki numero 1 Enjoy Jam Emilia jokseen puolittaa rinnallaan 1.5 kerrosta matkaa maaliin 3.65 kohteessa. 3. Victoria Deloro jatkaa johtavan takana. Takana on 9. Super Sundays, siis 3. sisällä. 5. Valiva Bane on toisessa ulkona, 3. ulkona. 3. suosikki 11. Pine Hill Star. 3. eniten pelattua on pelattu suhteellisen tasaisesti. Ollaan kartumassa etusuoralle. 4. Victory Fling jatkaa kärkipaikalla. Hylätty 12. Ami Boy Eden. Pitkä laukka. Hylätty 12. 1000 metriä 14.5, toinen puolikas 16. Kelpo väliaika lähdetään viimeiselle kierrokselle. Neljännessä ulkona on 6 Taffi Naffa Pine Hill Starin takana. Ja sitten 4 sisällä 10 Moonlight Cherry ja viimeisessä sisällä 7 Moon Lace. Tallikarteesta runsaat 800 metriä matkaa maaliin. Numero 4 Victoria Fling tahtiin on menty. 3 Victoria Oro on johtavan takana. 1 Enjoy Emilia tämän rinnalla toista rataa ensimmäisenä. 5 Valiva Ben toisessa ulkona. 9 Super Sunday 3 sisällä ja 13 ulkoa kiriin 11 Pine Hill Star. Se on hyvässä vauhdissa, kun mennään viimeistä kertaa takasuoraan. Ja numero 4 Victory Fling kellottaa 3. puolikkaaseen 19.0. Viimeiset 500 metriä käynnistyy ja toisella on vaikeuksissa 1 Enjoy Emilia. Toisen radan letkaveteksi on kiertänyt 11 Pine Hill Star ja kärjessäkin pitää hyvää vauhtia numero 4 Victory Fling. Sen tuntuman edennyt 11 Pine Hill Star. Johtavan takana on seuraamusvaikeuksissa 3 Victoria del Oro, toisen ulos 9 Super Sunday ja kärkinelikko on karannut muilta 2,5 metriä matkaa maaliin. 4 Victory Fling on johtanut koko matkan. 11 Pine Hill Star tulee tuntumassa, 9 Super Sunday tulee tämän takana ja loppusuoraan tullaan ja kärkipaikka onko vaihtumassa. 4 Victoria Fling johtaa ulkoa 11 Pine Hill Star ja 9 Super Sunday kehittää vielä hyvää kirja. 11 Pine Hill Star ykköseksi, sisällä pitää kakkoseksi 4 Victoria Fling ja kolmanneksi 9 Super Sunday, 11 Pine Hill Star. Viimeiset 500 metriä 17.0, siitä 500 meter 17.0. Seuraava lähdön 7 esittelyyn 8 minuuttia, 8 minuuttia till the filering lop show. Lähdön 6 voittajaksi vahvistetaan numero 11 Pine Hill Star, 16.3 voittotulos.
Timo Korvenheimo, hevosen valmentaja, vähän tipsasi, että tämä Pine Hill Star voisi olla tänään ainakin kolme joukossa ja pikku tuurilla voittaakin. Jarmo Saarela, mitäs tuureja teillä oikein oli, kun voitto nyt napsahti? No joo, kyllä hevonenhan on hyvä hevonen, että se on jaksava hevonen ja kävi hyvät tuurit, päästiin kolmanteen ulos siitä ja takasorralla päästiin sitten kuolemaan ja sitten se kyllä hallitti helposti. Ajoit hevosella myös tuo edellisen kilpailu, oliko se tänään jotenkin terävämmä tuntunen, kuitenkin siinä oli pieni tauko taustalla? No joo, kyllä se parati vähän siitä edellistä tarttista ja hyvän tartin sitäkin kyllä viimeksikin. Miten kuvailisit tätä? Nyt on palannut ikään kuin voittokanta, ei ole ihan hirveän suurta menestystä vielä ehtinyt niittää, mutta mitä uskot, että jos tällaisena jatkaa vähän parantaa, niin voisiko voittaa joskus toistekin? Kyllä mä uskon, että kyllä tämä ihan kehittyvä hevonen. Onnittelut. Kiitos. Lähdön kuusi voittaja esittäytyy seremonia paikalla. Se on numero 11 Pine Hills Star. Taija Hepojärvi on kasvattanut ja Leena ja Arto Heinonen Hämeenkoskelta omistavat. Timo Korvenheimo valmentaa ja Jarmo Saarela oli ohjaksissa. 16-3 oli voittotulos, oikein lämpimät onnittelut. Voittajaa onnittelemassa MTV:n toimittajia.